Sähkölle hintakatto. SDP vaatii pääministeripuolueena pääministeripuolueelta hintakattoa sähkölle. Mutta jännä juttu on se, että perussuomalaiset ovat vaatineet tätä jo puoli vuotta sitten kesällä. Käydään kattoon kyselytunnilla, että mitä aiheesta keskustellaan. On perheitä, joissa lapset leikkivät takkipäällä sisällä, kun on pakko säästää. Silti sähkölasku on tonnin kuussa. Me perussuomalaiset olemme esittäneet sähkön hintakattoa, eli maksimihintaa, jo kesällä. Silloin se oli muiden puolueiden mielestä populismia. Markkinoita ei saa sörkkiä, sanoitte, mutta kun juuri markkinat ovat rikki. Tänään kaikki muut puolueet tuntuvat olevan samoilla linjoilla perussuomalaisten kanssa hintakaton käyttöönotosta. Ja hyvä niin. Mistä rahat tähän sitten? Leikataan esimerkiksi kehitysavusta, sosiaaliturvaperäisestä maahanmuutosta ja muista maailmanparannusmenoista. Ja mä luulen, että kaikki tässä salissa on samaa mieltä. Kyllä tässä salissa kaikki on samaa mieltä, että meidän energiahinta on täysin liian korkea tällä hetkellä. Ja se, että... Yllättää kyllä se, että tämä ehdotus tulee demareilta eilen yllätyksenä keskustalle ja kaikille muille hallituspuolueille, eikä ole minkäännäköistä ajatusta vielä siitä, että minkälainen se malli oli. Pääministeripuolueen esitys tuli vähän puskista tuossa, niin toisaalta arvostan sitä, että ne nostettiin nyt kunnolla keskusteluun. Tarvitaan puuttumista tähän hinnoittelumekanismiin. Kun me esitimme sitä jo loppukesästä, kuulimme, että se on liian radikaali, se on liian vaikea. Mutta tilanne tällä hetkellä on se, että tämä tilanne ei tule olemaan lyhyt. Todennäköisesti seuraavana talvena olemme samojen asioiden edessä. Sen vuoksi pitäisi tehdä myös näitä niin sanottuja radikaaleja toimia. Vaikuttaa siihen, että tämä sähkömarkkinamalli muutetaan. Ja Suomi voisi olla edelläkävijä siinä, että se ajaisi tätä mallia. Tervehdys, Ari. Moikka. Sähkön hinta ja tästä nyt sitten tulee nelinumeroisia laskuja perheelle. Miten tämä näkyy, tämä energiakriisi suomalaisissa perheissä? No kyllähän niitä viestejä tulee kansanedustajille valtavasti tällä hetkellä, että se näkyy ihan ruuassa, ruuan määrässä, perheissä, harrastuksissa. Viimeisen vuoden aikana 30 000 uutta lasta on pudonnut köyhyysrajan alapuolelle Suomessa. Perussuomalaiset haluaa laskea sähkön hintaa kuluttajalle. Millä tavalla se tapahtuu? No me ollaan ehdotettu tässä vuoden päivät jo sähkölle hintakattoa, eli maksimihintaa. Tämmöistä on myös Virossa, Norjassa, Puolassa ja tämä vaikuttaa sähkön hintaan heti. Eli se on todella tärkeä asia, että ei tässä enää niin kuin puhelut ja keskustelut auta. Vielä viimeinen kysymys. Pääministeri Marin on nyt antanut ymmärtää, että olisi tulemassa tämmöinen sähkön hintakatto. Nyt tuolla eduskunnassa tuntuu hallitusriveissä olevan epäselvyyttä, että missä tämmöistä on sovittu ja tuleeko siitä. Minkälaisissa mietteissä sinä olet? No todella hämmentävissä mietteissä, että kun kuuntelee eilistä keskustelua ja nyt tätä kyselytuntia, hallituspuolueet nokittelee toisillensa, tuntuu, että pystyvätkö he minkälaisiin ratkaisuihin. Eli nyt sieltä odotetaan vaan esitystä tästä asiasta, sähköstä, millä sitä saadaan laskettua. Ja kun se esitys tulee eduskuntaan, niin vasta sen jälkeen me voidaan alkaa sitä käsittelemään. Mutta aivan kuten tuolla kyselytunnilla sanoin, niin kyllä perussuomalaiset on valmiita tulemaan vaikka joulun pyhinä tänne, että saadaan tätä asiaa eteenpäin ja apua suomalaisille ihmisille.